Uusi asia on Kaapuselle jumppa tää. Osaankohan minä jumpata, kun ei ole käsiä, ei jalkoja? Kyllä tämä onnistuu, mukaantuu, Lumiukko kannustaa. Minä näytän mallia, sitten voit sinäkin kokeilla. Mutta ei onnistu Kaapuselta jumppaliike tää, jossa nelinkontin täytyy viilettää. Ilman käsiä ja jalkoja ei voi kontata. Kaapusta harmittaa, mutta odotappas, Lumiukko innostuu. Kyllä sinulta silti jumppa luonnistuu. Ensin hyppy näin, suoraan ylöspäin. Kaapunenkin ponnistaa ja kappas ylös kohoaa. Ei yhdessä puuhatessa tarvitse olla samanlaisia. Yhteistä puuhaa löytyy, kun malttaa hetken pohtia. Kaapuset, kamelukset iloiset.